All right, no niin, ollaan saavuttu taas tänne Niagaraan sitten. Päivä 2 lähtee käyntiin. Perhana. Morjens. Ui. Nyt alkaa tehokkaasti heti lyhärinäytä. Täällä on talo täynnä väkeä, kuten varmaan kuvasta näette. Ja sali on melkein täynnä. Ja, siis paljon meillä on aikaa? Meillä on 6 minuuttia aikaa. 6 minuuttia? Jesus fucking Christ. Meidän pitää pistää hösseliksi, jos me meinataan näin olue saada kuvaa. Mutta siis tänään on lyhärit, sitten The Room ja Conan Barbaria. Rotor Police Force. Raulihan oli nähnyt Rotor Police Force. Joo, on nähnyt. Haluatko sä kerron siitä? Joo, kuulemma nautit siitä täysin siemauksia. No, siis Rotor on... Siis se kestää yli 1.5 tuntia tätä tämmöstä näin. Se toimisi tosi hyvin, jos siitä olisi leikattu ensimmäinen, tai siis ei ensimmäinen, mutta tiivistetty tunti pois. Se toimisi hyvin semmosena niin kuin Twilight Zone Outer Limits, tietkö, jaksona. Etenee vitun hitaasti, on vitun tylsä. Siinä ei oikeasti moni asia, niin kuin, tai mikään ei niin kuin käy järkeä ja näin. Et 5/5 suosittelen. Ja mitä? Mistä 5/5? Meillä on tässä hirrotendi, meidän filmimme naistähti. Miltäs tuntuu olevan hillana nyt näin niinku ensiltä gaalassa? Vähän jännittää, kun on loppuun myytyä kaikkea, niin tuota... Joudutaan menen eteen, että kertaa puhelta. Aijaa, mäkin vai? Okei. Selvä. Kaikki tulee. Mutta sitten mennään kuule katsomaan sitten ensilta puhetta. Mitä Andres? Premiere! Tukaa kaikki vaan tänne kerralla, ettei... Noniin, moro! Hei, yes. Seppo, tukaa. Andres! Iina. Hei, koska mulla on mikrofoni, niin hei, mä voin aloittaa tän jutun, että tervetuloa munkin puolesta tänne Cinemadromen lyhärinäytökseen sitten. Ja meillähän on tää... Meidän filmi tää Videocop, Bring Me the Blood of the Werewolf on tässä sitten kai ensimmäisenä, mitä mä, jos mä oon oikein ymmärtänyt sitten. Ja ihan ensimmäiseksi mä haluan sanoa, että niin kun, tosi hieno nähdä, että sali on lähes täynnä, siis melkein, siis on loppuun myynti. Otetaan aplodit ihan teille, niin kuin ei. Niin, eli ketäs muita tota noin, niin lyhädettä tekijöitä ei saa. Sä? Joo, ei. Mä oon Syssylä kotiinpaluun ohjaaja ja kyseessä on tämmönen kiva pikku neonoir-ahdistelu. Ja tää on itse asiassa sen ensi esitys, eli toisin sanoen olette sen ensi illassa. Kukaan muu ei oo sinä vielä nähnyt. Toivottavasti pidätte. Tää on muitakin leffassa olleita mukana, mut he ei uskalleltu tänne edes eteen asti. Morjens, ja mä oon Leppäsen Mikko semmosella lyhärillä kuin Cold Dark, ja se menee semmoiseen kategoriaan kuin ehkäpä draamatrilleri, vähän metsässä mennään ja möyritään. Englanniksi puhutaan 19 minsaa toivottavasti jotenkuten futaa. Katsotaan. Yeah. Yeah. Terve, Saarisen Teemu, ja Nightjar on meidän elokuva, ja se on semmoinen paha uni, sanotaan näin. Ja toivottavasti nautitte myös siitä. Mutta kiitos teille kaikille, että olette tullut katsomaan indie-elokuvaa ja tukemaan suomalaista indie-tuotantoa. Se on niin kuin mahtavaa. Iso kiitos siitä teille kaikille. Ja kiitos koko meidän työryhmälle kaikille. Mahtavaa työskennellä teidän kanssa. Hei, mulla on vielä yksi sana. Ja mä oon Ville Aittokumpu, yksi elokuvan tekijöistä, ja mä halusin vaan sanoa, että terveise kotio, iskä ei ole huomenna aamulla paikallaan. Ja terveiset Tommi Peukkuriselle, joka ei alun perin uskonut, että me saadaan tää leffa valmis näin lyhyellä varoitusajalla, mutta kyllä tää on valmis. Kiitos Tommi. Yes. Oliko vielä? Olis tässä vielä jotain? Kerro vielä joku hauska kasvu. Ei tänään. Kiitos. Tänään. Hei, hyvää leffoja. No niin, hei, vitsi. Ai saakeli, nyt oli hienoja lyhyt elokuvia tossa. Ja niitähän tuli 5 kappaletta. Tuli meidän filmi Werewolf, ja sitten tuli Nightjar, ja sitten tuli
mä en edes kaikkia muista niin kuin nyt, eikä mä jaksa niitä selitellä, koska niin kuin mä alan nyt haastattelemaan. Mutta ensimmäisenä meidän tää naistähti, Hilla Bändisen, morjens. Terve, terve. Mikä on fiilikset nyt näin niin kuin ensi illan jälkeen? Tai... ensi illan jälkeen hyvät. Niin. Meidän leffa oli nautinnoista katsottua, muut leffat oli ihan liian pelottavia. Pelottavia? Vai tarkoitan liian väkivaltaa? Liian, joo, liikaa suolenpätkiä. Mun piti katsoa pari viimeistä leffaa, puolet silmät kiinni, mutta onneksi on äänitehoste. No niin, joo. Se kertoo sitten tarpeeksi, että mitä tapahtuu. Joo. No, oletko tyytyväinen omaan suoritukseen tänä illan korren kannon osalta? Suomalainenhan ei koskaan saisi sanoa näin, mutta olen tyytyväinen no niin suoritukseen. Et aina voi totta kai parantaa, mutta ei huono. No niin, hei, tässä on... Esa, no niin. Terve. Hei vissi, sun leffa Kotiinpaluu, niin oli kyllä kovaa kamaa, niin kuin, mä tuun tolle puolelle, että saadaan valo tähän. Niin, täytyy kyllä sanota, kunnon väkivalta elokuva, että niin oli niin kuin siis oikeeta meininkiä, siis että iskut ja kaikki niin kuin lyönnit tulti aidoilta kyllä, että täytyy kyllä kiittää, että niin kuin erinomainen suoritus kyllä. Joo. Se mitä mun piti kysyä, mikä tuli mieleen tossa, niin siis oliko toi, siis tosi hyvät maskeeraukset on, ja niin kuin tosi aidon näköiset, että niin kuin, oliko ne aitoja vai oliko ne maskeerattuja? Totta kai ne oli maskeerattuja, Minja Tuomisalo ja Ari Savonen. Joo, siis niin kuin erittäin hyvä suoritus kyllä tossa. Ja oliko tää remake Murhapukki elokuvista, koska niin mä itse se ei ollut tarkoituksellinen, mutta jossain vaiheessa erittiin, mä tajusin, että ei vittu, tässä on sama juoni kuin Murhapukissa. Joo. Tuli mieltä, hetkinen, siis niin tyyppi, joka on niin kuin muka kuollut, mutta sit se kostaakin. Niin... Ehkä se on ollut tämmönen alitajuinen remake, että mä oon ottanut vaikutteita tietämättä. Joo, se oli kyllä hyvä. Ja siis hyvät musit, kautta kaikki niin kuin, siis, niin kuin, oli niin kuin, oikein hyvä tekninen toteutus. Olis tää muuten dupattu kokonaan vai? Koko leffa. Ne ongelma tässä DCVs oli se, että se ääni häntii noin puoli sekuntia koko ajan. Joo. Eli tuuli synkka kusi jatkuvasti. Joo, mä huomasin, että jossain oli synkka vähän epäkuntia, mutta niin kuin, ei se ainakaan mua siis sellainen... Niin kuin... no, kun mä oon tuijottanut ton 100 niin kertaa jo läpi. Ei, niin mä tiedän ton tunteen kyllä. Siis, niin kuin, kukaan muu ei huomaa kuin sinä itse. Niin kuin, se tietyissä kohdissa, juurikin esimerkiksi huuli synkka, niin se heikensi sitä. Joo, joo. Ei mitään. Siis, niin kuin, mitä seuraavaksi? Ja nyt on koko pitkä melkein kuvattu. Ai niin, siis se oli se vankilafilmi. Joo, no se on vähän vankilaa sun muuta. Se on se on vielä vähän salaisuus, mutta no niin. Voi sanoa, että menee Kotiinpaluu näyttää lastenleikillä siihen verrattuna. Tulee Suomen niin kuin kovin mättö actioni. Joo, eikä siis tässä kun kattelin niin kuin mietin vaan, että niin kuin, siis tää on ihan oikeen elokuvan näköinen. Siis semmonen, mikä on teatterielokuva, voisi ihan hyvin olla, tiedätkö, että niin kuin hyvin olette onnistunut niin kuin kuvaus ja värimäärittely ja kaikki äänikäsittelyt, että niin kuin ihan top notch kyllä niin kuin mun mielestä. Mitä? Jatkakaa hyvällä mallilla ja älkää päästäkö onnia vähällä taas seuraavassakaan elokuva sitten. Ei kyllä, pistetään onni rymyämään taas. joo, onni on, se on aina. Että niin, jos pitää arvata, kukahan se on varmaan se onni. Sitä ei vielä tapettu tässä. Voi olla, että jossain seuraavassa näette onninkin kuolema. Hei, nyt mä muistan, mikä piti kysyä. Siis ihan alussa, kun se lataa haulikko ja ampuu pään mäsäksi, niin eikö se ole kunnianosoitus Joe Spinellille meiniäkin? Eikö se ole, siis vaatetus on ihan sama? No kaikki, no se ja... Toisaalta se raaka leikkaus suoraan, niin se on brawleri, koska brawlerissa mennään tosi härskisti siitä pääräjähdyksestä leikataan muualle. Ja toi oli se, että mä haluan, että se on vähän pamahtaa ja sitten leikataan hard cut. Mut joo, mania tosi iso. Mahtavaa, ja mä just kehuin Esalle, kuinka hieno. Hyvä väkivalta-elokuva, olitte onnistunut kuvaamaan. Kiitos. Jos sanon, että, niin kuin, että sen aina arvaa, että jos onni ei tapettu, niin sit se on varmaan se, joka tappaa. Kyllä. Tuttu peruskaa. Niin, mutta ei mitään. Se onnistui varsin mainiosti kyllä. Vielä propsi sullekin kyllä. Kiitoksia. Yes. Mä menen eteenpäin, mä menen kuvaan tuonne jotain. No mitä Simo, mikä fiilikset on näin, niin kuin olet nähnyt naamasi valkokankalla ensimmäistä kertaa? Tuntuuhan tästä näin Hollywood-filmitähden olo. Siis niin kuin punaista mattoa, missä se on? Niin kuin. Kyllä, punaista mattoa. niin. Kenties seuraava kerralla, kyllä. Ei mitään. Mitä ollaan, siis seuraavaksi Oscarin arvoinen kuolema. Miten,
Siis täytyy kyllä sanoa, siis niinku se onnistui ihan hyvin niinku vaikka näin niinku voiko itse sanoa, mutta niinku meidän puolesta niinku voi sanoa, että siis ottaa huomioon miten tehtiin, niinku ei paljon paskaakaan mitään niinku. Niin. Mutta ääniefekti ja leikkaus, ne, sille ne tehdään niinku ne hommat, niinku sillä sen saa niinku näyttää joltain. Ja omalla kohdalla niin uskomaton omistautuminen niin hahmolle ja hankkuun. Ei. No sit sä ihan loistavasti. Mitä muuta olit mieltä niinku muista filmeistä siitä? Joo, siis teknisesti ottaen ihan törkeä niinku hienoja kaikki, että mä varsinkin tykkäsin niin tuota Night Charista. Joo. Se oli upea. Mä klikkailin siitä tosi paljon ja sitten just tää missä oli tämä tota noin niin mikä vittu sen nimi nyt olikaan, mutta tässä oli tää miesporukka, mitä sitten tämä haudan takaa tullut kaveri kotipalussa, niin oli myös aivan äärettömän hyvä. Joo. Tykkäsin tosi paljon. Jussila ne saa. Joo, kyllä. Se oli Jussila ja saa filmi. Sitten se, mikä oli tommoinen sitä ennemmin, se erittäin taidepainotteinen, vähän avant-garde-mainen. Joo, odotas. Niin. Niin, en mä tiedä, siis tota, omassa lajissaan todennäköisesti hirveän hyvä, mutta mulle toi henkilökohtaisesti toi genre ei niin kuin mä en niin kuin oikein tajua sitä ehkä. Vähän sama juttu, mutta hienoa kuvaa. Niin kuin mun mielestä joo, siis mikään upeita, ei ole teknisesti todellakaan mikään ei, huono. Vaan tosi upeita niin kuvaa, tosi niin upeita kuvaa ja tosi upeita kuvaa ja siis niin kuin teknisesti nimenomaan törkeen hyvä. Ja niin kuin mä sanoin, niin varmasti niin kuin omassa niin kuin genressään ihan niin kuin mainio raito. Tosiaan ei ole vaan mun come of tea, niin sanotusti. Ja sitten tämä, mikä oli heti sitten Trashin jälkeen, niin tota, hirveästi tuli mieleen, että niin sanotaan niin viimeaikaiset tämmöiset niin tähän aiheeseen liittyvät niin pelit. Mm. Bait. Joku pelit. Joku last pelit? Of, pelit niin. Joku Last of Usit ja tämmöiset War of Mindit. Ja tämmöiset niin selkeästi, niin kuin Marki War of Mindissahan selkeästi haittoi mun mielestä. Okay. Niin onkohan toi joku niin kuin, tiedätkö, niin kuin peli, fan-juttu tai jotain? Mä jostain luin jotain semmoista systeemiä, mutta niin kuin, voi olla, että mä oon väärässä. Kumminkin tää jätkä, mikä puhuu sillä, Aussi Englantilla, niin sehän on tunnettu näyttelijä. On vai? On, siis se on vissiin ollut, tota, no Pasi Valmani sanoi, että se on ollut salkkareissa, no Raulikin on ollut salkkareissa, so fucking what? Kaikki meistä nyt on ollut salkkareissa. Sitten se on ollut Sykkeessä vissiin ja muutenkin ihan niin suomalaisessa draamassa on ollut aika paljonkin, että siis yllätyin silloin, että siinä oli ihan tunnettu naama. Okay. Mutta siis niin kuin mä sanoinkin, että niin kuin, tosi hyvä aksentti, Aussi-aksentti, että niin kuin, jos on suomalainen, niin se on niin kuin harjoitellut sitä kyllä. On joo, siis ihan siis suomalainen jätkä kyllä. Joo, että, siis tosi hyvä. Noissa, että, meinaatko Simo katsella muita näytöksiä kuin tämän? No mulla on liput The Roomiin. Oh, sehän alkaa ihan justiin. Alkaa, mutta kun siinä on sellainen pieni ongelma, kun tota, piti alun perin vaimoni kanssa tänne tulla ja vaimoni sairastui. Hän makaa tällä hetkellä terveisiä kotiin. Makaa siellä sairaana kotona. Niin tota, mulla oli vähän ideana se, että mä olisin halunnut hänen kanssaan tulla kattoon sitä. Siellä, niin nyt mä ajattelin se, että pitäisikö kysyä, että halusiko joku mennä se ensi oman kaljan. Mitä? Antaisi liput jollekin toiselle, jos joku niin haluaisi mennä, ja sitten juoman kaljaa. No hei, kysy tuolta. Ei mitään. Hei, tapahtui, mitä tapahtui, niin nähtäen lähtenä. Mä menin pongaan lisää filmi-ihmisiä. Että siellähän nää on. No niin, morjens. Hei, morjens. Ensimmäinen kysymys. Onko tämä teidän Night Jaw-elokuva, niin onko tämä kunnianosoitus indonesialaisille kauhuelokuville? Siis varmaan. Warrior ja sitten, koska se oli ja suolia tulee, kyllä, niin mulle tuli heti mieleen Warrior and the Blind Swordsman. Eikö siis toi Mystics in Bali? Mystics in Bali, Mystics kyllä in Bali, siis joo. Mulla on ainakin tähän näkemystä, on. Joo. Kyllä, Mystics in Bali oli mulla mielessä, kun me tehtiin tätä. Joo. En myönnä mitään, en ole koskaan nähnyt. No, sä et tiedä mitään, mutta entäs Teemo? Onneksi efektimies tietää, mistä puhutaan. No okei, mutta jos kertaa niin kuin muu henkilökunta ei välttämättä ainakaan allekirjoita tätä, niin voidaan odottaa, että ehkä ei. Ei. Okei. Okay. No niin. Kyllä on siis, mun puolesta on. Kyllä on. Selvä. Eli siis on. Tai ei on ja ei. On ja ei. Ei. On. Ei ole. On. Siis, no joo. Ei ole. Ei on. Okei, siis en mä jaksa väitellä. Mennään katsomaan The Roomia sitten seuraavaksi. Okei, okay, mutta niin kuin, The Roomhan on siis kolmatta kertaa nyt sitten niin kuin täällä Cinema Roomissa. Just. Ja tota noin, niin ei vittu, pakko se on taas nähdä, mutta mulla ei ole lippua. Mä pääsen näkemään sitä, koska se on loppuun myyty. Hei, just Simo kaupittelee lippua tossa, se haluaa mennä juomaan kaljaa. Metsä kattoo. Joo, joo, oon mennyt. Joo, mä
en ehkä jaksa no. tulla. Ei mitään, hei, mihin. Nähdään sitten tuossa restaurankissa. Oot se Conan Barbari mennessä katsoa? Joo joo, Conan, niin totta kai. No niin, mä en sinne taas. No mitä helvettiä? Mitähän läpsystä vaihtoo, me mennään Ville Mä oon kato nähnyt sen jo 2 vuotta sitten täällä elokuva-arkiston filminä. Mä oon nähnyt sen VHS:ltä aivan. Ei mun tarvi nähdä. VHS-filmiltä. Kato, ei tarvi nyt nähdä. Mitä mieltä olet lyhärinäytöksestä? Niitä pitää saada ehdottomasti dromen lisää. Täsmälleen samaa mieltä. Se on ja tosi monijakoinen ja tota... Mitä mieltä olet siitä, että multa loppui juuri sytkeistä valkeen? Onko sulla tulta? Tää menee hyvin. No niin. Mahtavaa. Niin. Joo. Niin, lisää lyhäreitä. Joo. Tuossa lyhärinäytöksessä siinä oli vähän niinku kaikkea. Siinä oli semmoista lama-aja toimintaa, vähän semmoista sateista meininkiä ja sitten oli tommosta ihan what the fuck meininkiä. Ja sitten perinteistä suomalaista metsässä säntäily. Trilleriä, tosi kattava. Eli et olisi yhtään pahoillaan, jos näitä tulisi seuraavassa dromeissa? En. Jos vaan saadaan hyvää kamaa, niin... Toivottavasti Ninja Armageddon saadaan keväällä. Sä tulet näyttelemään sen. Niin, sekin vielä. Näytä joku liike. Vedetään tosi noni. Noni, näyttää tosi hyvältä. Siis tää riitti jo, tää oli audition, meni läpi. Cinema scope, that motherfucker. Okei, no niin, nyt mä menen kattoo ruumiin. Tykkäsin, se oli äärimmäisen hämmentävä. Mä tiesin, että siellä heitetään lusikoita, mutta mä en tiedä miksi, mutta mä keksin sen kesken elokuvan. Koska siellä tauluissa, miten valokuva, tiedätkö, niissä näytetään lusikoita. Mutta paljon muuta mä en sille vasta tajunnutkaan. Että... Joo, mutta niinku, siis, se varmaan se pointti on siinä, että Johnny on niinku, kohtalaisen fucked up. Ja leffa oli kohtalaisen misogystinen. Mikä vittu se sana? Misogynistinen? Kyllä. Miten niin? Miten siinä on naisviha? Silleen, että nainen ei pysty hankkimaan rahaa itse, se tarvii siihen miehen. Nainen on bitch, kun se pettää, mutta se kaveri ei ollut. No, mutta niin kuin obvious, niin kuin tiedätkö, siis niin kuin... Toihan nyt, niin kuin, se nyt ei ole ensimmäinen ongelma tässä elokuvassa. En mä sano, että se oli pahin ongelma, mutta se oli myös niin kuin yksi kiva sivujuonne siinä. Joo, mutta niin kuin, siis, täytyy niin kuin ottaa taaksepäin. Tiedätkö, niin kuin, siis, pitää ajatella, kuten 1800-luvun ihmiset, tiedätkö, kun sä mietit tätä elokuvaa. Siltä se vaikuttaa. Niin kuin, siis, kun se mutsikin tulee puhumaan sinne, niin kuin, hei, kato, et sä, kato, sä et ikinä... You cannot make a living on your own. Sä et ikinä pysty tekemään sitä, niin. Mutta sitten täytyy ajatella, kuten 1800-lukulaiset, jos sä voit niinku kuvitella tätä niinku oikein. What the fucking football? Yeah, what's with the fucking football? Like 5 medals at least, and like 1 medal. So what the fuck, are you fucking one? But all Americans, they love to fucking throw football around. I got it, but like multi-medals. Yeah, like, but... When you see this movie, you understand why the politic democracy works and how it works in the US. Like, what the but fuck? But, you know, Tommy Wiseau is not even American. He's like, where I don't know. Where is he from? His accent was super weird. Like, he has some speech impediment. I mean, I saw this one, commercial spot where they interviewed Tommy Wiseau, and they actually asked him, where are you from? And Tommy Wiseau was very not specific about it, because he's an alien from outer space. Yeah, exactly. That's the only, yeah, the only thing she was staring at the butt, she was like, okay, that's weird. Because the truth about Tommy Wiseau is that nobody knows where Tommy Wiseau yes, is from, exactly. And nobody knows Canadian where his French. Money comes no. from. Exactly, because my theory about all this is he's an alien, and his mission is to learn from the human species, and the best way he could think of is to make a movie, and he wired his commanders in the space that said, send me more cold bullions. I need more cold bullions because I need to fund my movie. Yes. $10 million. And this sounds like the next episode of Video Cop. Yeah. The truth about that. That's not even a joke. This movie actually cost $10 million. That's right. It
goes up all the time. First it was 6 billion, and now it's 10. Well, and Tommy Wiseau himself. Anyways, it's millions of dollars, and that's fucking ridiculous. $1 billion. And Tommy Wiseau himself, he actually paid for the the New York Central Square advertising for this movie when it premiered. It was released as the time to be required to enter the Oscar competition. Oh, really? Yeah. Can you imagine this to be in Oscar competition? No, I don't really. A, it should be A. Actually. Mitäs tykkäsit elokuvasta The Room? No. Tämähän on tää klassinen tapaus, naurataan vammaisille. Naurataan vammaisille? Niin, no ihan selkeästi tämä tekijä on jonkun näköinen, siis joku kehitysvamma tai joku autismia tai jotain vastaavaa. Niin kun, tää on ihan sama ilmiö, kun naurataan netissä jollekin kitaristeille, joilla ei ole niin kun ollenkaan nuottikorvaa, että on täysin nuottikuuroja. Eli yritys, mutta it's not there. Se tarkoittaa se Enrico. Joo, no esimerkiksi Enrique. Joo. Enrique! Joo. Joo, se on hyvä. No, mutta niinku, eli siis niinku... Siis menihän se tossa, niinku, en mä kuin toista kertaa niin näe mitään syytä kattoo. Kattelis jotain kauniita ja rohkeita. Siinä muuten vähän, se kuvainnollinen ilmaisu on vähän niinku kauniita ja rohkeita kyllä. Joo, niin on, ja tosi paljon. Niin. Eli... There's nothing there, man. Ei se tänne suosilla. Ei. Siis alussa tuli heti, kun siellä alkoi yleisö tulee enemmän reaktioita, tuli mieleen tästä huonot muistot jostain nuoruudesta, kun yritettiin käydä katsomassa Rocky Horror Picture Showta. Ja muistan lähteneeni kesken siinä vaiheessa, kun yleisö rupesi tanssia ja laulaa mukana. Joo, hei, not for me, man. Täytyy olla vähän semmonen arka poika. Jotain musta on vikana kyllä. Täydät pelätä julkisia paikkoja ja ihmisiä. Ehkä pelkään. Sinun.